Kerapala. Kauden viimeinen ottelu Tuve vastaan päättyi 2-0. Ajatuksia pelistä? No, tää olikin siis tosi kiva lopettaa tää kausi nyt voittoon. Et se on niinku parasta, mitä tässä pelissä oli enää panoksena, että lopetettais kausi voittoon, mutta pelillisesti nyt ei nyt mun mielestä kovin hyvä ollut, mut tärkeää, että tuli voittaa nyt viimeisestä pelistä. Patola tosiaan teki otteluun 2 maalia ja Ussalle 0 peli. Heidän peleistä jotain kommentointavaa? No mä luulen, että Patola vähän harmittaakin, kun jäi vaan 2 maalia, että sillä olisi ollut paikka vaikka tehdä 3-4. Mutta hienoa, että teki 2 maalia ja Ussalle hyvä, iso plusmerkintä, että oli kyllä hyvä maalilla tänään. No miten nyt sitten vielä tiivistäisit koko kauden? Mitkä on päällimmäiset ajatukset koko kaudesta? Tunteiden vuoristorata. Siinä se. Mut päätty voittaa. Päätty voittaa kuitenkin. Ja ensi kaudella sitten taas yritetään nousua. Joo, ehdottomasti. Sinne. Kiitos. Kiitos.